Lehtonen ja Lorenz Hertsi molemmat puuttuvat tänään pienten vaivojen vuoksi tästä ottelusta. Vettä tulee kaatamalla Helsingissä, kun HJK hyökkää vasemmalta palloboksiin. Olusania pääsee siitä yrittämään kertaalleen, sitten toinen yritys, mutta Marin Ljubic Lahden maalilla pysäyttää tämän etunurkkaan suuntautuvan laukauksen. Zegiri, ensimmäistä kosketuksesta palloon Jäntti puskee, Jalo pääsee nyt nousemaan hyvin. Bubakar Jalo, entinen HJK-pelaaja, pelaa eteenpäin, Samuel Pasanen. Tulee aina boksiin saakka, Pasanen oikea jalka vapaaksi ja saa laukauksenkin maalia kohti. Jesse Östille kuitenkin helppo torjuttava. Kaikki kolme nousseet ylös. Koskipalo, Pasanen ja Jäntti kumppanit jäävät varmistamaan, kun Enzichiri keskittää taka-alueelle. Sieltä pääsee Penninkangas puskemaan, mutta ei pysty tästä Lahtea viemään johtoon. Vierasjoukkue saa kuitenkin ensimmäisenä kulmapotkunsa. Erinomainen keskitys Alttinen Zegiriltä ja hyvä oli yritys myöskin Teemu Penninkankaalta, joka viime kaudella kolmesta veikkausliigamaalista, siis kaksi, nimenomaan HJK:ta vastaan upotti yli, joten HJK:n pyöritys jatkuu. Ei tässä toki HJK:kaan vielä oikeasti hyville maalipaikoille ole päässyt. Entäs nyt sitten, kun Hostikka löytyy linjojen välistä, keskitys boksiin. Keskinen taka-alueella pääsee palloon ja laukoon, mutta nuhaiseksi jää tämä yritys ja metritolkulla menee myöskin etunurkasta ohi. Se yritys Topi Keskiseltä epäonnistuu. Topi Keskinen, josta varsinkin alkukauden aikana todella paljon puhuttiin. On niistä edellisistä onnistumisista hänelläkin aikaa. Kupsia vastaan peitettyä. Soiri ja seuraava keskityspaikka. Soiri ei kuitenkaan vielä keskittämään lähde. Sitten Lingman laukoo kaukaa ja laukoo pari metriä etunurkasta ohi. Hostikka, jolta riistää pallon Pasanen, sitten Hostikka osuu jaloille. Nyt lähtee pitkä avaus sitten Alttinen Zegirille. Näitä Lahti hakee, Zegiri. Soiri tulee vastaan, Zegiri pääsee ampumaan Lahden 1-0 johtoon. Se on kyllä Alttinen Zegiriltä juuri sellainen osuma tilanteesta, jota Lahti eniten haluaa. Vasemmalle laidalle pitkä hyvä avaus ja AC Lahti 1-0 johtoon Alttinen Zegirin kauden 4. osumalla. Ei tässä Lahti ole päässyt pitkään aikaa hyökkäämään, mutta sitten tulee sellainen sauma, mitä Lahti on kytännyt. Ja Töölössä Stadikka hiljenee, kun vierasjoukkue iskee tähän otteluun alkutahdit. Emeli Virralta aivan loistava pitkä avaus. Ja vaikka siinä on huhka ja toppari Miro Tenho vierellä, niin Soiri tulee tilanteen puolustamaan. HJK ei varsinaista tuplausta tee ja se avaa tilan Alttinen Zegirille. Laukaus on kliininen, takakulmassa pölähtää ja Lahti johtaa tätä ottelua 1-0. On todella hieno suoritus Alttinen Zegiriltä, joka on tällä kaudella ollut tasaisempi kuin mitä on aiemmilla kausilla ollut. Kyllähän Alvesin kädet ilmeisesti sinne Tenhon kasvoihin, kun tässä vielä Alttinen Zegirin upea laukaus takanurkkaan ohi Peltolan, ohi Tenhon, ohi Soirin. Ja Lahti johtaa. Mateus Alves Oliver Reitalan puhuttelussa toistamiseen tässä kantimissa. Toki myöskin europeleissä voi sitten olla aika erilaisia pelinkuvia. Kun ei pelkästään matalalla makaavaa puolustusmuotoa vastaan. Klubikan joudu pelaamaan, nyt on Ranu Lovitseja paikassa ja pallo maaliin. Lahden koko joukkue viittelee paitsilta ja lopulta nousee myöskin lippu pystyyn. Aika pitkä viive siinä on ennen kuin lippu on ylhäällä, mutta lopulta paitsioksi tämä tuomitaan. Ja kyllähän se näytti aika selkeältäkin ja paitsiolta. Radulovic viimeistelee kyllä hyvin, mutta tätä osumaa ei hyväksytä. Lukas Lingman vielä kyseenalaistamassa Reitala ja tuomariston päätöstä. Peltola, Tenho. Ja Tenhokin siinä taputtaa. Tiedä oliko viite siihen, että syötöissäkin myös vähän lisää voimaa, niin saadaan tempo pidettyä ylhäällä. Pitkästä aikaa HJK:lta laukaus maalia kohti. Bojan Radulovic parista kympistä, mutta ei vaikeuksia Marin Ljubicilla.
viesti omalle joukkueelle. Olusania vielä tässä HJK:lla on toki saumaa ja aikaa nousta. Olusania vasemmalta saa keskityksen boksiin. Taka-alueelta Soiri ampuu ja pallo pomppii ohi. Olusania vielä jatkaa uudestaan. Radulovic, mutta lippu on pystyssä. Ja HJK on hyökkäys. Se kuitenkin sitten päättyy. Atom näyttää, että Emeli Virta oli muun linjan alapuolella, mutta Heini Hyvösen kädessä lippu on pystyssä. Penninkangas. Klinga. Lingman kimppuun. Lingman riistää kyllä nyt tylysti pallon Matti Klingalta. Ostikka. Matala syöttö boksuun. Olisania laukoo ohi takanurkasta. Hyvä yritys. Hostikka Olusania kaksikolta, mutta Olusanian maalihanat edelleen tälle kaudelle jäävät aukaisematta. Hostikalta kahden lahtelaisen välistä hyvä syöttö, mutta Olusanian viimeistely, se ei tulosta tuo vartijana. Raitala. Raitalan nosto Olusanialle. Jälleen se ensimmäinen kosketus hieman pettää Olusanian. Ja taas on Lahdella paikka iskeä. Nyt olisi Alves kyllä keskustassa aivan vapaana. Jäntti tulee. Alves, vähän se syöttö menee eteen ja Alvesin laukaus on heikko. Siinä oli kyllä Lahdella nyt todellinen paikka lisätä johto 2-0, mutta Jäntin syöttö Matteus Alvesille, se on liian pitkä, liian edessä. Puolen kentän hujakoille. Hostikka. Hostikka. Pitkä kuljetus, selkeä syöttö Soirille. Soiri keskittää Olusania ja puskee Radulovic, mutta lippu on ylhäällä. Ja Radulovicin viimeistely myöskin sujahtaa riman yli. Onko tulossa jo kolmas peräkkäinen ottelu ilman voittoa? Klinga. Nyt pääsee Sechiri hyökkäämään isoa tyhjää tilaa vastaan. Tenho vastassa Sechiri. Yksi ykkösestä tekijä vausjaksolla maali. Nyt haastaa Vasurille. Nostaa sivuverkkoon. Tällä kertaa ei Sechiri päässyt siihen keskustaan tulemaan. Meillä turhautuessaan pistää sitten mainosaina matalaksi. Daniel Koskipalo on tänään ollut Topi Keskisen päällystakkina kyllä jossain määrin. Siellä on suomalaista huippufuttisosaamista. Jari Litmanen, Jene Keurulainen, vierikkäinen analysoimassa tätä ottelua. Litmanen herättää tietysti sympatioita niin Lahden kuin HJK:n kannattajissa ja kaikissa muissakin suomalaisissa futtisihmisissä. HJK:n seuraava erikoistilanne, Hostikan korkea nosto. Tenho jatkaa ja nyt on paikka klubilla, mutta ei. Meriluoto Radulovic ovat siellä molemmat palloon menossa, mutta kumpikaan ei kunnollista kosketusta saa palloa. Viimeiset pari minuuttia käynnissä. Hostikka keskittää ja Kabashi ilmatila herrana. Pallo Hetemaille. Jussi Fali puolustaa Hetemaan, jalka auki ja seuraava keskitys. Tällä kertaa Sadike hoitaa pääpallon Raitalan. Seuraava keskitys Kuasimi Benissan. Hostikka laukoo. Ja Radulovicista kimpoaa maali potkuksi. Hetemai. Sadik tulee häntä vastaan. Mikä on lisäajan pituus? Se nähdään aivan hetken kuluttua. Peltola hoikoo seuraava hyökkäystä. 3 minuuttia vielä mennään lisäaikaa. Hostikka. Ollila. Hetemai ja Keskinen boksiin. Topi Keskinen ampuu yli. Ja ohi myöskin painuu. Keskinen hakee siinä omaa ratkaisua. Eikä se huono yritys ollut Topi Keskiseltä, mutta ei myöskään osu pokien väliin Keskinen tästä. Terävä laukaus, mutta yli ja ohi karkaa. Viimeinen lisäaika minuuttikin käynnissä. Ollilan keskitys taka-alueelle, josta tulee jatko ja maalipotku. Oliko Radulovic vai Kuasevi Benissan, kun sieltä pääsi puskemaan? Lopulta Radulovic taisi olla kohteena. Ei kuitenkaan saa tästä HJK laukausta maalia kohti. Kyllä se Kuasevi Benissan on, joka sen osuman palloon saa. Käykö se vielä HJK:lla aikaa? Peltola. Matti Peltola, HJK viimeinen mahdollisuus nousta tasoihin.
Koski pallo katkoo ja siihen päättyy tämä ottelu. FC Lahti kaataa HJK 1-0. HJK kannattajat viheltävät Lahden. Kannattaja päätyi juhliin. Juhli ensimmäistä voittoa Helsingissä 5 vuoteen. HJK vieraana. Kolmas voitto FC Lahdelle tällä kaudella ja HJK:lle nyt 3. peli putkeen ilman voittoja. Joten mustien kuhnurien ryöstöretki Helsinkiin, se sujuu juuri niin kuin FC Lahden joukkue oli suunnitellut. Ja HJK puolesta. Siinä otteluna Lahden joukkue juhlii voittoa. Oi Lahti on huudot raikaavat Helsingin Töölössä. Toisessa päässä tulehtunut sananvaihto käynnissä. Ennen kaikkea HJK kannattajien suunnasta joukkueen suuntaan.